Tervehdys! Se on pastori Johan Samola ja tällä videolla menen Ruotsin laivalle ja selvitän, että miten sieltä voisi saada parempaa kilohintaa. Pysy kanavalla! No niin! Rakkaat seuraajani ja merimatkailun ystävät, tervetuloa hyttiini. Perinteisesti olen ottanut tämmöisen hytin, missä on pikkasen leveämmällä sängyllä, ettei tarvi ahtautua yhteen pieneen sänkyyn ja siinä sitten yrittää möyriä yhtä yötä. Telkkarit löytyy, peilistä voi katsella itseään ja tietysti verhot kannattaa avata tässä heti matkan ajaksi huomatakseen, että siellä on seinä. Ei ole ikkunaa, nimittäin ikkunasta minä en viitsi ylimääräistä 300 euroa maksaa. Sen sijaan näin kesäkuumalla jääkaappi olisi ollut poikaa, mutta sitä ei ole ja siitäkin pitäisi sitten maksaa se 300 euroa lisää, niin sen takia en nyt lähtenyt siihenkään, mutta tällä pitäisi nyt sitten pärjätä. Ja tosiaankin nyt näitä kilohinnan metsästysvideoita nyt tässä teen ja ensimmäinen metsästys tuli tossa, kun terminaaliin saavuin ja pääsin sitten sille niin kuin check-in-alueelle, kun sain noin tuon maihinnousukortin, niin siellä sitten ensimmäinen kioski, niin vesipullo 4 euroa. Eli 0,5 litraa vettä 4 euroa, eli 8 euroa litra. En ostanut, vaikka jano oli, eli odotan kyllä sen verran sitten, että tämä laiva lähtee. Ja katsotaan sitten vielä laivahinta sitten siitä, että mitä laiva tuolla kafeessa tai tax-freeissa maksaa sitten vesipullo mielellään kylmänä. Näin, eteenpäin sano mummo hangessa. No niin. I'm back, olen selkä. Nimittäin tämä vesiasia tuli selvitettyä heti. 2 vesipulloa, on se sitten tavallista tai kuplavettä, niin on tarjouksessa 3,90. Ja yksi kappale oli, nyt mä en muista sitä, mutta tuosta kuvasta, videokuvasta näkyy, mä otin kuvan siitä tarjouksesta, niin jos ostaa yhden, niin se on niin kuin suhteessa kalliimpi, mutta jos ostaa kaksi, niin sitten se on vähän halvempi siinä tarjouksessa. Eli kannattaa todellakin olla ostamatta, varsinkaan sieltä check-inin jälkeen olevasta raflasta vettä, vaan odottaa, että pääsee laivalle. Nimittäin ainakin toi kafe oli auki jo hyvissä ajoin ennen kuin laiva lähtee. Mä olen kello nyt varttia vaille 5 ja laiva lähtee vartteille, niin kafe oli auki, niin sieltä saa kyllä vettä ja kaikennäköistä muuta virvoketta jo ennen kuin laiva on lähtenyt. Eli älä osta check-inin jälkeen olevasta ravintolasta vettä, osta se kaukaa jo maista tai sitten vasta laivalta, että siinä säästää jo aika monta rahaa. No niin. Suihkun kautta ja ykköset päälle ja sitten metsästämään parempaa kilohintaa. Jos mietit, mitä mulla tässä nyt on päällä, niin puvun takki ja violetti kauluspaita. Ja sitten tietysti kunniamerkit. Täällä näin saappaan 20 vuoden kultainen timanttiansiomerkki. Siitä video tonne jonnekin yle laitaan, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten täällähän on tämmöisiä Tour of Duty pinssejä. Ylimpänä siellä on, en tiedä näkyykö tosta noin, mutta laitan paremman kuvan, arkkihiippakunnan pinssi. Sitten tämä on Espoon hiippakunnan pinssi, olen sielläkin ollut töissä, Tampereen hiippakunnan pinssi ja tästä puuttuu Helsingin ja Mikkelin pinssit. Mikkelillä ei ollut ja Helsingistä en saanut sellaista. Terveisiä vaan sinne Helsingin hiippakuntaan. Näillä mennään. Yksi asia, mikä kannattaa muistaa, kun laivalle tulee, niin kannattaa muuttaa toi pankkikortin maksualue Suomesta Eurooppaan, vaan Pohjoismaat ja Viroon. Se on nimittäin 5 minuuttia tuosta kustaamiekasta, niin kortti ei sitten enää toimi. Eli semmoinen muutos kannattaa tehdä, kun laivalle tulee. Ja perinteisen kesäpäivän kunniaksi Virgin Cuba Libre, eli Coca-Cola jäillä. Toinen rommiton juoma ton Virgin Cuba Librein lisäksi on tani Zero Passion. Kun se nimittäin ottaa sen passion juoman ilman rommia, niin siinä säästää myös 5 euroa. Eli kannattaa ottaa ilman rommia, niin siinä säästää hyvin paljon rahaa. Yksi tapa Ruotsin laivalla säästää rahaa on olla pelaamatta näitä takana olevia peliautomaatteja, mutta toinen tapa on ostaa etukäteen tämmösiä ateriakuponkeja. Nimittäin tuolta Wingainin varaus
järjestelmästä, kun varaa matkan, niin siellä alimpana sitten ruokavaihtoehdossa on tämmöinen arvokuponki, ja se maksaa etukäteen ostettuna 22 euroa, mutta siitä saa 3 euroa lisää niin kun hyötyä sitten laivalla. Eli tämä on 25 euron arvoinen, mutta maksoin siitä vain 22 euroa. Ja se käy siis missä tahansa ravintolassa, niin 3 euroa tulee yllättävän halvaksi, kun jos monta ihmistä on laivalla, vaikka koko perhe, niin jokaisella on tämmöinen arvokuponki, niin se on 3 euroa jokaiselta takaisin päin, eli kaikki on kotiin päin, ja tällä tavalla voi myös säästää sitten Ruotsin laivan ruokailuissa, kun kuitenkin pitää aina välillä ihmisen syödä. Laivallahan on ainakin 3 ravintolaa, nimittäin buffo, eli ruokasali, sitten a la carte, ja sitten tämmönen, mikä tämän grilli on, tämä niin kuin grilliruokaa on tarjolla, missä mä nyt olen. Ja tää on nyt vähän siinä ja siinä, että mikä täällä nyt on parhaita kilohintaa. Buffassahan sähän saat syödä niin paljon kuin jaksat, ja hinta näyttää olevan näin kesäisin 43 euroa 50 senttiä etukäteen ostettuna, ja sitten jos täältä laivalta ostaa, niin 46 euroa 50 senttiä. Ja se mikä mulla niin kuin tässä ehkä buffassa risoo on niin kuin se, että kun mä en käytä alkoholia, niin mä joudun myös kuitenkin maksamaan siitä alkoholin osuudesta. Eli jos siihen olisi joku välihinta, että aikuinenkin saisi nauttia sen buffan ilman niitä alkoholi- tai niitä viinijuttuja, niin mä voisin ottaa ehkä semmoisen. Mutta nyt mä valitsin tämän grillin tästä näin ruuaksi. Mutta on tosi vaikea määrittää, mikä näistä on paras kilohinta. Siellä saat syödä niin paljon kuin jaksat. Onko se sitten järkevää syödä niin paljon kuin jaksaa itse asiassa ähkyyn ja sitten niin kun mennä siitä eteenpäin? Se on toinen kysymys. Kuitenkin sä iltapalaksi vielä jotain haluat mennä sitten kahvilasta ostamaan, niin tää on sitten, sun pitää itse oikeastaan selvittää, mikä näistä on järkevin kilohinta näistä ravintolasta sitten ottaa. No niin, olemme saapuneet Tukholmaan. Ja nyt sitten kilohinnan metsästys jatkuu siellä, ja ostin tommosen bussilipun, millä pääsee T-sentraaliin kätevästi tuosta terminaalilta 6.50. Mä en ihan varma, onko se kannattavin vaihtoehto, ainakin varmaan halvempi kuin taksi, mutta en tiedä mikä on ton Tukholman paikallisliikenteen bussimaksu, niin pääsikö sillä halvemmalla, mutta kätevä toi ainakin on, niin sillä menen sitten T-sentraaliin, sieltä lähten käden kävelemään sitten takaisinpäin. Siinä on varmasti muutama putiikki ja hyvä ruokapaikka, ja sitten pysähdyn kuitenkin näissä tutuissa huivikaupassa ja sitten tuossa SF Bookhandelissä katsomassa jotain skifikamaa. Mutta tämmöisillä ajatuksilla Tukholmaan nyt seuraavaksi. Aivan. No niin, täällä bussissa ollaan kuin Suurströmmingit purkissa. Ja bussi on aivan täynnä, eli tämä on hyvin suosittu. Keskustaan pääsee sitten tästä about vartissa. Ja 6.50, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, oli hinta, että sitten saat miettiä, onko tämä sen arvosta reissua, mutta minä päätin sen olevan, ja vaikka on ahdasta, niin linja-autossa on tunnelma. No niin, täällä ollaan City-terminaalissa. Bussimatka kesti noin vartin, ja täältä on verrattain suora kävelyreitti, semmoinen pieni zeta. Täytyy tehdä tämän kartasta myöhemmin, että minkälainen reitti, mutta 45 minuuttia viiva tunti, jos kävelisi suoraan takaisin Viking Linen terminaalille. Eli ei paharasti ollenkaan, ja tässä on matkalla sitten hyviä ravintoloita ja sitten kulttuuripaikkoja, mitä voi käydä sitten katsomassa matkalla. Ja ehkä tästä jotain tarttuu myöskin kameralle tänään, eli pysy vielä kanavalla. Moi! Tässä pysähdyin Drottningsgatanilla katselemaan ravintolatarjontaa, ja tuossa on nyt 149 kruunua pois lounas, ja nyt kun 100 kruunua on noin 9 euroa, kruunu on siis tosi alhaalla nyt vuosi sitten, se oli ainakin 10 euroa oli 100 kruunua, niin toi on semmonen 13 euroa on toi lounaan hinta, et ei paha näin Tukholman keskustassa. Helsingissä varmaan aika samoissa hinnoissa, mutta on kuitenkin suurkaupunki, että tämmöisillä eväillä ehkä lähdetään jatkamaan. Tämä näytti sen verran pimeältä ja kapealta tunnelilta, että oli pakko mennä katsomaan, kun täällä on joku Jerusalem kebab-paikka, että miltä se ruotsalainen kebab maistuu. Näin. Ja oli muuten vaan 100 kruunua, että 9 euroa, niin aika halpa. No, se tuli testattua, ja sanotaanko näin, että
sitä 105 kruunua en tule koskaan saamaan takaisin. Ei ollut ihan sen arvosta, että menisin sinne koskaan uudestaan. Selkeästi ainakin yhden kokemuksen perusteella on nyt niin, että ei kannata merta edemmäs kebabille lähteä, vaan pysyä ihan Turussa. Tuolla tuonne jonnekin pistän kortin siitä, mistä voit katsoa videon top 3 kebab-paikkaa Turku minun mielipiteeni mukaisesti. Mutta matka jatkuu. Moi. No niin, tuon kebab-kokemuksen jälkeen piti tulla vähän toiseen paikkaan. Löysin tämmöisen Miguel Angelo-pizzan täältä näin, ja nythän hinta siirtyy jo sitten tuonne 250 kruunun ylitse, että kyllä se totta on, että hyvää ei saa halvalla. Ja kyllä tää pizza on ihan omassa luokassaan ja erinomaista. Pizzaa suosittelen Westerlun kautta, tähän oli joku 64. Näillä mennään ja kohta takaisin sitten laivaan. No niin, matkalla takaisin terminaalin oppisin taas senkin, että kun tässä on nyt vuoden ollut semmonen remontti tässä Slussenilla, että tuolta ei ole päässyt suoraan niin kuin rantaa pitkin, mutta mitä nyt kertoo, että ton yhden hökkelin kautta, niin nyt se nähtävästi, jos se remppaa niin kuin ohi ainakin siinä määrin, että pääsee jo rannan kautta kävelemään, että siinä säästää muutama 100 metriä sitten tosin kilohinta sitten nousee niin kuin omassa kehossa, kun ei kuluta niin paljon, mutta tämmönen nopeutus nähtävästi on saatu nyt vuoden aikana aikaiseksi tähän lampsimiseen sitten takaisin tänne terminaalille päin. Näin. Hoho, tulipas laahustettua ja nyt kyllä ilmasto niin tuntuu hyvältä. Varsinkin kesäkuumalla, niin kyllä tämä matkailu avartaa niin paljon, että tarjoamme mennä kohta suihkuun, niin sitten vetää tunnin tirsat. Sitten palaan asiaan siihen, että mitä tax-freeistä kannattaa ostaa vai kannattaako. Ja sisään mennään. No niin, nyt on käyty tax-freeissä tekemässä vähän empiiristä tutkimusta. Ja aloitetaan noista deodoranttituotteista. Itsehän käytän deodoranttina Dior Sauvagein tuotteita, ja se oli normaali hintainen tuolla tax-freeissä. Se normaali hinta oli 31,50. Katsoin nopeasti Socos Emotionilta, että mitä siellä olisi maksanut, se oli noin 10 kalliimpi. Ja ainakin deodoranttituotteet tämän yhden otoksen perusteella näyttäisi olevan normaali hintaisena halvempia kuin mitä sitten maissa. Sitten siirryin tuonne karkkipuolelle, niin mä kävin eilen katsomassa, mun yksi lempikarkeistani on nimittäin Sukulaku, hashtag not sponsored, ja sitä se ei ollut eilen tarjouksessa. Ja mä huomasin, että sen normaali hinta oli eilen 8,70, ja Prismassahan Sukulaku pönikkä, tuommoinen 50 kappaletta 700 grammaa, niin se hinta alkaa kutosella. Mä nyt en muista niitä muita numeroita siinä hinnassa, mutta kutosella se hinta alkoi, joten normaalihintaisena 8,70 toi ei olisi ollut järkevä ostos toi Sukulaku, mutta nyt siinä oli tullut tänään, että 2 packia, niin saisit tarjoushintaan, ja se meni sitten alle sen Prisman hinnan, niin sen takia mä sitä nyt sieltä sitten ostin. Samalla suklaat, niin täytyy tarkistaa toiselta videolta, mutta kun noi on isompia noi suklaita, kun oli jälleen kerran tarjouksessa kolme päkistä sain jonkun tarjoushinnan, niin se oli halvempi, mitä sitten esimerkiksi City Marketin hinta oli sitten suklaa kilohinnalle. Juotavista mä tykkään erityisesti ruotsalaisesta tölkkifantasta, koska ruotsalainen tölkkifanta on jostain syystä parempaa, mitä suomalainen. En tiedä, siinä on varmaan enemmän sokeria, takia se on parempaa. Niin kun niitä ostaa 24, niin sen normihinta olisi 36€. No verkkokauppa.comissa oli päälle 20, 24 päkkiä, olisikohan se oli jotain 20, no tarkistan tuohon ja pistän tuohon ruutuun sitten sen tarkan summan, niin se olisi halvempaa ollut siellä ostaa, mutta nyt kun osti sitten 24, niin sen hinnaksi tuli sitten 14,90 Ruotsin laivalla ja pantteineen, eli siis verkkokauppa.comin, kun se on suomalaista, niin siinä tulee pantit, niin pantit panttien kanssa se on edelleen halvempaa ostaa laivalta tämän tarjouksen kanssa, mutta ei missään tapauksessa normaalihintaisena. Sitten multa kysyttiin, tai kun mä kyselin tuossa aikaisemmin, että mitä
tuoteryhmää toivotte minun katsovan, niin Andy ja Markku, molemmat toisistaan tietämättä, kysyivät multa sitten, että sisäfileen hintaa, ja se muistaakseni oli 19,80. Voit tuosta videosta tarkistaa, mikä se hinta oli. Ja sehän on muistaakseni brasilialaista sisäfilettä, eli niin halpaa suomalaista varsinkaan et saa kaupasta. Paras tarjous, minkä mä olen nähnyt suomalaisessa kaupassa, niin kilohinnaltaan oli muistaakseni 29,90, ja se on todella harvinaista, että sillä hinnalla sisäfilettä saa. Eli miksei kannata sitä sitten ostaa laivalta, mutta se on, toi on vakuumi pakattu ja se on pakaste, niin jos ei sulla ole täällä mitään jääkaappia, niin sit sun kannattaa ostaa se viimeiseksi ennen kuin laiva tulee satamaan, ja siltikin sitten saattaa sulata kotimatkalla, että nyt on vähän kiikunkaa kuin sitten, että mitä kannattaa tehdä. Palaan vielä tuohon noihin hajuvesiin, mikä tuossa, missä aloitin. Mulla on siis toki myöskin Dior Sauvagen partavettä. Ja tää on muistaakseni 100 ml pullo. Eli niitä on 60 ml, 100 ml ja 200 ml pulloja. Ja sit litraita tietysti niin kun laskee, mitä suurempaan pulloon menee. Mut sitten tietysti voi miettiä, että onko kannattavaa ostaa sitä kaikkein isointa pulloa. Mä oon nimittäin ostanut tän 100 ml pullo, muistaakseni tämä 100 ml. Tässäkään ei tietenkään lue sitä. Mutta joka tapauksessa mä oon ostanut tämän pullon silloin, kun oli korona. Mä muistan, mä olin Lohjalla töissä. Mä ostin sen Lohjan Socos Emotionista. Ja mä oon käyttänyt tätä melkein joka päivä yhden suihkauksen. Tuosta noin ilmaan. Ja tää on nyt puolessa välissä. 2020 siis ostin. Eli 3 vuoden jälkeen. Tää on edelleen puolessa välissä. Eli varmaan 3 vuotta tää vielä kestää tämmöisessä käytössä. Niin jos ei se ole todella hyvä, paitsi että tää on. Hashtag not sponsored, niin ei välttämättä kannata ostaa kaikkein suurinta pulloa, että se sit jää sinne kaappiin ja sitten se on mennyt käytännössä hukkaan, kun sä et koskaan sitä enää käytä. Tämmöisillä ajatuksilla tuosta tax-freestä, eli yhteenvetona sanoisin, että Deodorant-tuotteet tai ne kemikaaliosasto on siis niin kuin halvempaa, mutta kannattaa seurata niitä special price only for you -kylttejä sieltä, ja pääsääntöisesti karkit eivät taida olla niin kuin normihintaisena kannattava ostos Ruotsin laivalta. Esimerkiksi tuolla oli 500 gramman Panteri Mix -pussi, pidän myös Panteri Mixeistä, mutta senkin kilohinta oli siis normihintaisena pikkasen kalliimpi mitä Prisman, vaikkei siellä 500 gramman pusseja olekaan, mutta siellä on pienempiä pusseja, niin silti se kilohinta oli laivalla korkeampi mitä Prismassa, että sitäkään ei kannata ostaa tuolta laivalta sitten. Eli kannattaa siis tutustua aina, mitä kannattaa ostaa, mutta ehkä tämmöinen yhteenveto on, että deodorant-tuotteet taitavat olla halvempia normihintaisena, karkit eivät. Ja niitä special price -juttuja kannattaa katsoa, kun sieltä voi saada todella hyviä diilejä. Sitten sen niin kuin lisäksi vielä, että se on halvempaa jo automaattisestikin. Seuraavaksi menen vielä syömään itseni syövyksiin buffaan. Ja siltä sitten vielä vähän tunnelmia. No niin, meinas tulla vähän kiire, koska tää nykyään tää laiva tuleekin satamaan jo 9:30. Itse asiassa vähän ennen, kuin yleensä tulee 9:50, mutta lähtee käymään Tallinnassa, niin sen takia tämä on vähän nopeampi mitä aikaisemmin, mutta ei mitään, hyvä risteily oli ollut. Ja toivottavasti tästä oli myös sulle hyötyä tulevaa elämää varten. Pistä kommenttikenttään, jos sulla on vielä joku parempi säästämisvinkki Ruotsin risteilylle, niin kaikki muutkin saisi tästä tietoa. Ja vielä sitten ennen lähtöä, niin laita noista petivaatteista tuollainen kiva myykky tuohon hyttäreille, niin helpottaa niiden töitä huomattavasti sitten. Jaha. Nähtävästi kaikki automatkustajat eivät ole vielä menneet, mutta niin, tämä oli tässä tämä video. Kiitoksia paljon ja pistä kanava tilaukseen. Moi!